Loistava, loistava sunnuntai päivä ja tervetuloa seuraamaan Talvivalkeat 2021 tapahtumasarjaa. Mun nimi on Itko Sanaatu ja tämän lähetyksen ajan teidän seurannanne aina loppuun saakka. Mahtavalla täällä. Kiva, että olette matkassa mukana. Tänä vuonna vähän erilainen tapahtuma näin livestreamin parissa, mutta voin sanoa, että aika kiva päivä on tulossa ja kaikenlaista makeata ohjelmaa on luvassa. Kouvolahan on varmaankin Suomen hauskin paikka, kun otetaan huomioon sirkuksen ja taikuuden harrastajien ja ystävien määrä. Niinpä tänään täällä Kouvola-talolla Talvivalkeat käynnistää taikasirkus. Mukana on siis luonnollisesti taikuutta kuin sirkustakin. Lavalla nähdään taikuri Elmo Huovila ja sirkus Bravuuri. Ja sirkuksella laitetaankin tämä päivä oikein kunnolla käyntiin. Sillä ensimmäisessä osassa sirkus Bravuurilta tulette näkemään kaksi lumoavaa duo-numeroa. Ensimmäinen duo vie teidät katsojat ilma-akrobatian pyörteisiin esittäen koskettavan tarinan kahden sisaruksen kamppailusta valintojen virrassa hyvän ja pahan välillä. Mitä tämä tarkoittaa, se nähdään seuraavaksi, sillä nyt lavan ottaa haltuun sirkus Bravuuri. Olkaa hyvä! Juontaja poistuu lavalta. Kaksi nuorta tyttöä astuu lavalle ja toisella on musta mekko päällä ja silmillä tuollainen musta lappu ja toisella on valkoinen mekko. Nyt hän aloittaa akrobaattisten liikkeiden ja tanssin teon. Ovat erillään toisistaan. Nyt valkopukuinen esiintyjä lähestyy mustapukuista esiintyjää ja mustapukuinen esiintyjä tekee ilmaspagaatin valkopukuisen esiintyjän avulla. Ja nyt esiintyjät meni nojaamaan pylvää vasta, jonka päässä on rengas. Molemmat esiintyjät kapuavat renkaan päälle ja pylväs alkaa pyöriä, samoin kuin rengas. Työ tekee erilaisia akrobaattisia liikkeitä. He tekevät samoja liikkeitä, ihan kuin olisivat peilikuvia. Esiintyjät halaavat toisiaan samalla kun rengas pyörii. Peilikuvaliikkeet jatkuvat edelleen. Ja nyt he katsovat toisiaan renkaan lävitse, kun katsoisivat toisiaan peilistä. Peilikuvaliikkeet jatkuvat. Ja nyt alkaa liikkeiden eroaminen. Valkopukainen esiintyjä nousee renkaan päälle ja mustapukuinen esiintyjä jää renkaan alaosaan roikkumaan pää alaspäin. Ja valkopukuinen menee makaamaan ikään kuin musta asuisen esiintyjän päälle. Valkopukuinen esiintyjä roikkuu renkaan yläkulmasta pelkillä jaloillaan. Ja mustapukuinen esiintyjä jää roikkumaan valkopukuisen esiintyjän käsistä ilman, että mustapukuinen itse pitää ollenkaan renkaasta kiinni. Liike vaihtuu ja mustapukuinen esiintyjä siirtyy kauemmas pylväästä ja renkaasta. Valkopukuinen esiintyjä siirtyy myös pois renkaalta ja esiintyjät tekevät yhteisesti erilaisia tanssia, akrobatia liikkeitä. Ihan kuin he hylkisivät toisiaan ja välillä tekevät samoja liikkeitä. Peilikuvaliikkeet jatkuvat ja valkopukuinen esiintyjä ohjeistaa mustapukuisen pylvään luokse, ovat selkä vastakkain ja tekevät erilaisia liikkeitä. Yhteistuumin he tekevät erilaisia tanssia akrobatia liikkeitä, muun muassa puolikkaita kärrin pyöriä ja voltteja.
Valkopukuinen esiintyjä polvistui pylvään eteen, jonka kautta mustapukuinen esiintyjä kapua renkaan päälle. Hän jää roikkumaan renkaasta pelkästään käsivoimin, samoin kuin valkopukuinen esiintyjä roikkuu yhdellä kädellä ja toinen jalka on mustapukuisen esiintyjän jalkojen välissä. Molemmat esiintyjistä ovat siirtyneet takaisin renkaalle. Mustapukuinen on renkaan yläpuolella ja valkopukuinen on renkaan alapuolella. Mustapukuinen esiintyjän pää on valkopukuisen esiintyjän polvien välissä ja siirtyvät he. Esiintyjät valmistautuvat yhteisliikkeeseen. Mustapukuinen esiintyjä jää roikkumaan valkopukuisen esiintyjän jaloista ilman, että hän itse pitää ollenkaan kiinni mistään. Valkopukuisen esiintyjän jalat ovat siis mustapukuisen esiintyjän pään ja jalkojen läheisyydessä. Molemmat esiintyjät kapuavat takaisin renkaalle ja selkeästi ovat valmistautumassa yhteisliikkeeseen. Valkopukuinen esiintyjä kapuaa renkaan yläpuolelle ja mustapukuinen esiintyjä seuraa perässä ja jää roikkumaan valkoisen esiintyjän jaloista pää alaspäin ilman, että pitää mistään pylväästä tai renkaasta itse kiinni. Mustapukuinen esiintyjä siirtyy yleisön eteen ja valkopukuinen esiintyjä seuraa perässä. Yhteistuumin esiintyjät tekevät erilaisia liikkeitä. Mustapukuinen esiintyjä otti laput pois ja he poistuivat lavalta. Rengas jää pyörimään ja esitys on päättynyt. Ilmakuvaa Kouvolan linja-auto- ja rautatieasemalta. Ilmakuvaa Kouvolan keskustasta. Morjesta, täällä ollaan Kouvolan rautatieasemalla takana mahtavat Kouvola-kirjaimet. Taikuri yhdistää kaksiversen liinan yhdeksi ruudulliseksi liinaksi. Mä oon itse aloittanut tosiaan täällä Kouvolassa mun uran taikurina ja juontajana sieltä 13-vuotiaasta asti. Koulut ja kaikki käynyt täällä. Kouvola merkitsee mulle ihan tosi paljon. Tää on mahtava tapahtumakaupunki. Täällä on loistavia ihmisiä tapahtuma-alalla, kulttuurialalla. Positiivinen kaupunki. Täällä on paljon mahdollisuuksia harrastaa. Taikureitakin löytyy monenmoista. Ja voi jopa melkein sanoa, että Kouvola on ihan taikureiden luvattu maa. Mun ensimmäisiä esiintymisiäkin on täällä Kouvolassa tehty ja muistan kyllä aina lasten synttärit. Ensimmäiset taisi olla tällaisia autotalliesiintymisiä. Siellä oli joku 5-10 lasta ja siellä jännittyneenä meikäläinen 7-luokkalaisena taikuutta teki kädet täristen. Että kyllä nämä hetket on jäänyt mieleen ja paljon muitakin hyviä tapahtumia ja tilaisuuksia. Että ihan loistava. Taikuuden lisäksi täällä Kouvolassa on ihan loistavat harrastusmahdollisuudet. Ihan laidasta laitaan urheilua, kulttuuria, taidetta, kuten sirkustakin. Oli kiinnostuksen kohteessa mikä tahansa, täältä löytyy monipuoliset mahdollisuudet. Tartu niihin ja tutustu lisää. Ai niin, oli mulla yksi temppu vielä tähän loppuun. Taikuri kaivaa punaisen esineen taskustaan, sulloo sen nyrkkiinsä, josta paljastuu pupu. Ja nyt takaisin Kouvola-talolle. Talvivalkeat 2021. Sirkuskoulu Bravuuri, taikuri Elmo Huovila, juontaja Aatu Itkonen. Kouvola. Kouvolan kulttuuritalot. Juontaja juoksee rappusia alaspäin kohti esiintymislavaa. Kerkesin just. Huhhuh. Olipas reissu. Onko hiukset kunnossa? Vähän on lunta vielä takissa, mutta täällä ollaan. Huhhuh. Moikka. Vautsi, mikä show oli. Oli Sirkus Bravurilla. Mä oon ihan hengästynyt, mutta ei anneta sen häiritä. Huhhuh, nyt oli hienonnäköisiä ohjelmanumeroita ja pian me saadaan lisää, sillä mun taustalla onkin täällä jo kaksikko kohta valmiina näyttämään, mitä kaikkea täältä lähtee. Mutta ennen sitä mä kerron pari sanaa teille Sirkus Bravurista.
Sillä Bravuri on 30 vuotta Kouvolassa toiminut sirkuskoulu, jonka pyrkimyksenä on ollut aina luoda näyttäviä, erityisiä ja taidokkaita ohjelmanumeroita. Tavoitteena on esitysten kautta luoda katsojille ikään kuin ripaus sirkuksen magiaa ja ihmeellisyyttä. Nykyisen tarinasta löytyy ohjelmistoa yksittäisistä numeroista aina suurempiin kokoillan kokonaisuuksiin. Vuonna 2016 Sirkus Bravuri teki sukupolven vaihdoksen, jolloin Maru Hyytiäinen astui direktöörin saappaisiin. Marun pääaineet sirkuksessa ovat olleetkin tasapaino ja notkeusakrobatia, vanneakrobatia, vertikaaliköysi ja jongleeraus. Kaikenlaista wow, mitä sanoja. Kohta me nähdään, mitä kaikkea täältä tulee. Mutta ennen kuin Sirkus Bravuri pääsee seuraavan ohjelman numeronsa kimppuun ja päästään taas katselemaan mitä hienompia esityksiä, niin tiedättekö muuten, mikä ohjelma alkaa tänään? Tänään illalla Maikkarilla starttaa Talent Suomi ja siellä onkin Kouvola aika kivasti edustettuna lajissa kuin lajissa. Muista siis katsoa se. Mutta nyt Bravurin seuraava viehkeä käärmekaksikko tarjoilee teille kurkistuksen notkeusakrobatian huimaan maailmaan. Tässä tulee Sirkus Bravuri ja duo River Snakes. Olkaa hyvä. Juontaja poistuu lavalta. Lavalla on pöytä ja siinä istuu kaksi esiintyjää. Toisella on ruskeat hiukset ja toisella vaaleat. Molemmilla on mustat asut, joista puuttuu toinen hiha ja toinen lahje. Ja näiden tilalla on mustia nauhoja. Tytöt aloittavat näyttävän näköiset venytysakrobatialiikkeiden teon pöydän päällä. Poistuvat siitä ja palaavat pöydälle samalla kun nostavat jalkansa omien päiden yli. Tytöt nousevat puolivoltilla ylös pöydälle ja näyttävien liikkeiden avustuksella pudottautuvat pöydältä ja suorittavat puolivoltin näyttävällä venytyksellä ja tekevät tanssiakrobatialiikkeitä. Esiintyjät valmistautuvat yhteissuoritukseen, jossa toinen tytöistä nostaa molemmat jalkansa oman pään yli ja asettuu käärmeen lailla neliraaja-asentoon. Puolivoltin pyörähdyksen kautta tytöt siirtyvät pöydän läheisyyteen ja puolivoltilla asettuvat pöydälle siten, että peppu ja jalat ovat pöydällä. He ottavat toistensa jaloista tukea ja nostavat itsensä pöydälle istumaan, makaavat selällään pöydällä ja liikuttavat jalkojaan symmetrisesti. Tytöt valmistautuvat seuraavaan venytykseen. Nousuvat pöydälle vatsalleen ja liikuttavat jalkojaan siten, että voivat ottaa niistä käsillään edestä kiinni. Tytöt nousuvat pystyyn. Toinen tytöistä asettuu vatsalleen ja nostaa jalkansa ylös ja toinen tytöistä nostattaa jalkansa oman pään ylitse. Molemmat esiintyjät ovat pöydällä ja kevyin tanssiliikkein valmistautuvat seuraavaan liikkeeseen, mikä on vaaleatukkainen esiintyjä nousee toisen esiintyjän polville ja tekee ilmassa spagaatin. Näyttävän yhteisliikkeen kautta ruskeatukkainen esiintyjä nousee pois pöydältä ja avustaa vaaleatukkaista esiintyjää nousemaan tämän harteille, jotta hän voi ottaa toisesta jalasta kiinni ja vaaleatukkainen esiintyjä voi tehdä ilmassa spagaatin. Synkronoitujen tanssiliikkeiden kautta tytöt siirtyvät seuraavaan numeroon.
Molemmat tytöistä siirtävät jalkansa päiden yli ja asettavat ne siten, että ne ovat toisen esiintyjän selän päällä. Kärrinpyörän avulla tytöt siirtyvät pöydälle ja tummatukkainen tyttö nousee neliraaja asentoon siten, että hänellä on vatsa ylöspäin. Vaaleatukkainen tyttö tekee saman liikkeen, mutta nousee tummatukkaisen tytön päälle. Vaaleatukkainen tyttö avustaa tummatukkaisen tytön pystyyn ja he liukuvat käärmeen lailla pois pöydältä. Ja synkronoidun puolivoltin avulla he valmistautuvat liikkeeseen, jossa vaaleatukkainen tyttö nousee tummatukkaisen tytön hartioiden päälle ja nostaa toisen jalan oman päänsä ylitse. Synkronoidut kumarrukset ja viimeiset synkronoidut kumarrukset ja esiintyjät poistuvat lavalta. Esitys on päättynyt. No vautsi, vau, siinähän nähtiin aikas mahtava. Saa kokeilla kyllä kotona, miten lähtee. Mä tuossa äsken, kun katsoin tätä esitystä, niin mietin, että mitenköhän, mutta mulla ei kyllä jalka tämän korkeammalle nouse, että saattaisi olla vähän tekemistä, että tuohon pyrkisi, mutta aivan huikea ja pian saadaan nähdä lisää sitten bravuurin taidon näytteitä. Mutta toki saa kokeilla näitä liikkeitä kyllä siellä kotisohvillakin. Wowtsi wow. Mutta nyt lähdetään pian taikuuden maailmaan, sillä kohta lavan ottaa haltuun Elmo Huovila. Elmo on 16-vuotias kouvolalainen taikuri, joka on nuoresta huolimatta esiintynyt ympäri Suomea jo yli vuosikymmenen ajan. Huovilan luova tapa yhdistää taikuuteen musiikkia ja valoja on herättänyt huomiota ihan ulkomaita myöten. Hänet onkin palkittu muun muassa junioreiden Suomen mestarina. Lisäksi Huovilalle on myönnetty Suomen taikapiirin kunniapalkinto pohjoismaisessa mestaruuskilpailussa. Ja syksyllä 2020 hän sai kutsun maailman vanhimpaan taikaalan yhdistykseen. Ja siellä yhdistyksessä Elmo oli historiansa nuorin jäsen. Lisäksi tämä on pitkä lista, mitä Elvo on saavuttanut, sillä nuori kaveri on paljon kokenut. Nimittäin lisäksi Huovila on järjestänyt Kuusankoskella Patoareenalla tällaista taikaklubia, jonka tarkoituksena on tuoda maailmanluokan taikuutta ja huipputaikureita suomalaisen aikuisyleisön saataville ja näyttää sitä, ettei taikuus ole pelkästään lasten viihdettä. Pian siis nähdään, mitä tämä nuorukainen on loihtinut tänään tänne Kouvola-talolle ja tähän taikasirkustapahtumaan. Mutta sitä ennen me tehdään pieni retki Solmumäkelän kirjastoon. Markku Purho istuu sohvalla ja lukee taikakirjaa. Elmo Huovila kävelee käytävän rappusia alaspäin, ovea kohti. Markku Purho laskee kirjan sohvalle ja nousee itse ylös ovea kohti. Tunnussana. No niin, täällä taas pitkästä aikaa. Täällä ollaan jo. Meillähän on täällä Kouvolassa tämmöinen taikureitten salainen paikka. Solmu Mäkelä, jonka syntymästä tulee ensi vuonna 100 vuotta, kuoli 3 vuotta sitten. Ja Solmulla on valtava kirjasto ja sille piti löytää joku paikka ja meille löytyi täältä Kouvolasta tämmöinen taikureitten salainen kohtaamispaikka. Solmun kirjasto on täällä esillä ja taikurit voi käydä täällä lukemassa ja opiskelemassa uusia temppuja. Niin, Solmuhan oli taikapiirin kunniapuheenjohtaja, eikö vaan? Kyllä, kyllä. Taikapiirihän on Suomen vanhin tämmöinen taikurijärjestö, joka täytti viime vuonna 75 vuotta. Ja taikapiirillä on pitkät perinteet kyllä taikuuden parissa. Ja jonakin päivänä niin sinustakin tulee varmasti taikapiirin jäsen vielä ihan lähitulevaisuudessa tällä menolla. No, toivotaan näin todella. Sä oot, Markku, edistänyt suomalaista taikuutta tosi monella tavalla.
vai mitä? No, voisin heitäkin myöntää tämän. No kai se on pakko myöntää. Mä oon kuitenkin järjestänyt taikapäiviä vuodesta 1982. Kohta tulee ensi vuonna 40 vuotta. Niin. Taikapäiviä, täällä on Kouvolassa käynyt parisataa maailman huipputaikuria luennoimassa ja esiintymässä suomalaisille taikureille, opettamassa suomalaisia taikureita ja esiintymässä taikureille ja myöskin suurelle yleisölle. Joo, on älyttömän kova suoritus, mitä mä nyt olen itsekin käynyt taikapäivillä tietysti niin pitkään kuin olen taikuri ollut. Ja kyllä sieltä on saanut suurimmat opit itselle ainakin kaikilta näiltä huippuluennoilta, mitä siellä on ollut. Ja nähnyt suurimpia idoleita esiintymässä ja omassa kotikaupungissa vielä. Niin, sekin vielä. Joo, kyllä. Pakko myöntää, että kyllähän taikapäivillä on suuri merkitys ollut taikureille ja myöskin Kouvolalle. Että kyllähän Kouvolakin on saanut siinä maailman mainetta. Kun tänne on tullut taikureita ympäri maailmaa, yli 20 maasta on käynyt Kouvolassa taikureita vieraan. Joo, todellakin. Mitä mä itse juttelin just Richard Osterlindin kanssa, niin hänkin heti muisti Kouvolan ja sinut. Joo. Sinut heti muisti taikapäivät, että täällä on käyty esiintymässä ja luennoimassa. Mitäs nyt sitten, jos joku kiinnostuu tämän keskustelun myötä vaikka taikatempuista itse ja haluaisi niitä oppia? Ei nyt tietysti varmaan heti ole ihan pääsyä näihin kirjoihin ja saa salasanaa haltuunsa, mutta mitä tämmöisen henkilön pitäisi sun mielestä tehdä? No juu, ehkä siinä menee vuosi tai kaksi ennen kuin pääsee tänne opiskelemaan, mutta jos nyt joku oikeasti kiinnostuu sirkuksesta tai sirkustempuista tai taikatempuista, taikuudesta, niin minullahan on täällä Kouvolassa myöskin Suomen ainut tämmöinen alan ammattiliike, eli jos käy netissä www.aprili.fi, niin sieltä löytyy 10 000 erilaista temppua ja tuotetta, jolla pääsee sitten hyvin alkuun. Kyllä, ja löytyy paljon kirjoja. Sähän olet Markku kirjailijakin, eikö vaan? Kyllä, kyllä. Mä oon tehnyt tässä jo ainakin kaksi. Ja mä en ole vielä kirjailija. Kuulemma pitää olla 3 kirjaa tehnyt, että voi sanoa nyt olevansa kirjailija. Nyt käytin väärää titteliä, mutta niin, aika mitään, lähellä mutta ollaan. Mutta kolmas kirja on tekeillä. Että kyllä se tulee tässä. Joo, kyllä. Ihan tuota pikaa. Mainiota. Kiva kuulla. No, mutta kun Markku kuitenkin tänne tuli, niin olisitko halunnut näyttää mulle jotain temppua? Olisin halunnut kyllä mielelläni, mutta tiedätkö mitä? No. Korona vei työt, mulle ei ole kaikki keikat on peruttu. Ja mä oon kaikki konstit käyttänyt, ja kun ei mikään muu auta, niin mä oon aloittanut maanantaina työtaistelun, eli lakon. Mä oon toistaiseksi lakossa, en tee yhtään temppua ennen kuin valtiovalta meidät armahtaa. No, tässä suunnitelmassa pysytään. Mutta sä voit näyttää mulle jonkun tempun. No. Sä et ole vielä lakossa. No en ole vielä. No, niin. Ihan vielä en ole. Okei, no hei, no, ole hyvä. Tehdään silleen. Joo. No niin, siinä olisi kortteja. Siinä olisi pakko. Siinä olisi, joo. Mutta tämmöisenä aikana tietysti niin ei ole ehkä kovin suositeltavaa, että me koskettaisiin nyt sit samoihin tavaroihin, samoihin välineisiin. Niin vaikka sä tuletkin lakossa, niin pystyisitkö harkita koskevas noihin kortteihin? Meinaatko, että no menköön tämän kerran. No tämän kerran, okei. Okay. Mut ei hätää, mä en tule koskaan niin ollenkaan, niin sittenhän tää on täysin turvallista sulle. Selvä. Hyvä. Mutta tehdään siten, että jos mä vähän katon tänne sivummalle, niin nosta se pakka jostain kohdasta, ihan mistä tahansa kohdasta. Ihan mistä vaan. Ihan mistä vaan. Okay. Sen jälkeen kurkkaat sen kortin, joka siellä pinon alla on. Näytät sen vaikka vielä tonne kamerallekin. Ja sen jälkeen laitat sen pinon takaisin pakan päälle ja tasaat pakan niin, että mulla ei voi olla mitään hajua. Mistä kohdasta oot nostanut? Okei. Okay. Okei. Okay. Tehdään sitten, mä kurkin. Joo, älä kato. Joo, mä en kato sinne. Okei. Okay. Joo. Selvä, pakka on tasan. Se on tasan, mä uskallan kääntyä. Joo. Jes, no niin, hyvä. Mut nythän sulla on, mä en tiedä missä kohtaa se sun kortti on, mutta sulla on ehkä joku pieni aavistus, missä kohtaa se suurin piirtein voisi. Suurin piirtein. No suurin piirtein, joo. Mitäs jos vielä sekoittaisi ne kortit kerran? Okei. Okay. Tehdään siitä, tehdään tästä nyt vielä. Tehdään tästä vielä hankalaa. Vielä hankalaa. Okei. Okay. Ihan kunnon sekoitus. Kunnon sekoitus, niin rehellisesti kun osaat sekoittaa vai taikuri ole. No niin. No niin, se on sekaisin. Se on sekaisin. Nyt ei kukaan tiedä. Nyt säkään et tiedä. Ei. Mitä sun nyt pitäisi veikata, niin mitä sä sanoisit, missä kohtaa sun kortti ehkä olisi tuolla pakassa? Mones kortti päällä. No joo, tällä kokemuksella mä sanon, että se on 17 kortti. 17 kortti? Joo. Nimenomaan se. Ei yksi ennen eikä yksi jälkeen, vaan nimenomaan 17. 17? Joo. Mä en ole koskenut noihin kortteihin enää. Mm-hmm. Sä oot tehnyt kaiken. Joo. Otatko sen pakan käteen?
kuvapuoli alaspäin, just noin. Mm-hmm. Laske yksitellen 17 korttia tuohon pöydälle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Toi on 17 kortti. Laitatko se vielä hetkeksi tuohon sivuun ilman, että käännät sen? Jos olisit sanonut vaikka numeron 16, niin siellä olisi ollut Hertta Kakkonen. Ei ollut sun kortti. Ei ole. Yes. Mitä jos olisi sanonut vaikka numeron 18? Mikäs siellä olisi? Hertta sekin, mutta ei ole sekään sun kortti. Kaikki kotona tietää, mikä sun kortti on. Sä tiedät, mikä sun kortti on. Mm-hmm. Mä oon ainut, joka ei tiedä. Ensimmäistä kertaa, mikä kortti sulla on mielessä? Hertta 9. Hertta 9. Ja 17. Mm. Käännä se kortti ympäri. Tää on taikuutta. Yes. Kiitos paljon sulle. Jaa, täytyy ruveta opiskelemaan hukaan. Joo, siellä. Se oli tuolla. Se oli 240. Joo. Joo. Tossa. Juhu. Oikein hyvää päivää teille kaikille. Ja päivää teille, mä sanon tänne lavalle kaksi upeaa avustajaa, jotka tulee tänään auttamaan mua vähän mielenkiintoisessa kokeessa, mitä me tullaan tekemään. Siis aivan mahtavaa esiintyä pitkästä aikaa eläville ihmisille, sillä viimeisen vuoden ajan suurin osa mun keikoista on ollut virtuaalikeikkoja, joita mä oon voinut kuvata ilman kenkiä omalta studiolta. Joten tää on todella mukavaa vaihtelua. Moikka, mikä sun nimi on? Birgit. Birgit. Kyllä. Moikka Birgit. Tiedätkö, kun mä oon Birgit ollut aina vähän semmoinen ongelma, että kun mä tapaan uusia ihmisiä, niin mun on vähän vaikea joskus muistaa niiden nimiä. Mä yritän linkittää siihen nimeen aina jonkun erikoisemman kysymyksen. Mä voisin kysyä sulta vaikka, että onko sulla jotain lempparipelikorttia? No semmonen kuin ruutujätkä. Ruutujätkä? Kyllä. Onko siihen mitään syytä? Vai siis onko se vaan... Ei, se on vaan niin makea. Se on vaan niin makea. Se riittää mulle selityksessä aivan täydellisesti. Tehdään sun kanssa pieni tämmönen ajatusleikki. Jos sä voisit ojentaa sun käden eteenpäin, jommankumman käden. Just noin, hienoa. Laitetaan yksi korttipakka sun kädelle. Jos sä tunnet, siinä on pakka, eikö niin? Nyt ala kuvittelemaan, mä vähän painelen sitä tällä lailla, ala kuvittelemaan, että sä poistat sieltä pakasta kaikkia muita kortteja, paitsi sitä ruutujätkää. Kuvittele, että se pakka alkaa keventyä. Se tuntuu koko ajan niin kuin se kevenisi, kun sä poistat sieltä kortteja. Se tuntuu, eikö tunnukin? Kyllä, se keventyy. Lopeta. Sinne jäi yksi kortti. Sä jätit sinne ruutujätkän, eikö niin? Kyllä. Kyllä. Se tuntuu niin kuin se laatikko olisi melkein tyhjä vai mitä? Kyllä. Joo. Mutta jos sä vähän helisytät sitä, niin siellä saattaa kuulua jotakin, jos sä vähän ravisutat sitä sun korvan juuressa vaikka. Se voi itse asiassa avaa se kokonaan se laatikko. Ai, kyllä siellä kuuluu. Siellä kuuluu, jos sä avaat sen rasian. Ja sun lempparikortti oli ruutujätkä vai mitä? Kyllä. Mitä siellä on sisällä? Sä voit ottaa sen ulos. Aa, täällä on ruutujätkä. Ja näytä se vielä yleisölle. Ai että mä oon ikävöinyt näitä oikeita taputuksia. Ai että, tää tuntuu mahtavalta. Tää uskomaton. Mitä ihmisiä? Ruutujätkä. Kyllä, se oli täällä. Sulla on vahva mielikuvitus. Kyllä. Mutta hei, koitetaan yhtä mielenkiintoista juttua sillä. Se on mukavaa, kun Aatu esitteli mua alussa ja kertoi vähän kaikkia saavutuksia, mitä se on ollut Suomen mestaruutta ja vaikka mitä. Mutta sä et vissiin kertonut mitään sitä, miten mä aloitin. Et ollenkaan. Kaikki lähti siitä. Mä olin ihan pieni poika, mä olin 4-5, en siis 45, vaan 4-5-vuotias, ja mä näin Tykkimäen huvipuistossa taikurin esiintymässä. Sen jälkeen mä sain heti mun vanhemmilta lahjaksi semmoisen taikurilaatikon, jossa oli erilaisia muovisia taikatemppuja. Ja niistä ensimmäinen, minkä mä otin käteen, oli tämmöinen, missä oli pieni musta laatikko, ja sen laatikon sisällä oli tämmöinen värikäs noppa, 6 eri väriä. Sen tempun idea oli hyvin yksinkertainen. Se oli se, että katsojalle annettiin kaikki rojut käteen, katsoja ajatteli yhtä väriä, laittoi sen päällimmäiseksi tänne rasiaan ja sulki sen jälkeen rasia. Sen jälkeen se rasia annettiin mulle ja mä tein tämmöisiä hyvin epäilyttäviä liikkeitä selän takana, jonka jälkeen mä pystyin kertoa, että se väri oli vaaleanpunainen. Mutta tämä temppu on hyvä niin pitkään, kunnes näyttää tämän toisen puolen. Sen jälkeen se ei oikein enää toimi.
Se ei ole kovin hyvä temppu sen jälkeen. Mut mä oon miettinyt. Nyt kun mä oon tehnyt taikuutta yli 10 vuotta, niin pystyisikö tätä koittaa tehdä oikeasti? Ilman että huijaa. Olisiko se koitetaan? Jos saat nämä kaikki tavarat itse, saat sitä kannen, saat nopan ja sit sä saat tän rasian. Mä käännyn poispäin, mä katson toiseen suuntaan. Sillä välin mä haluan, että sä pyörittelet sitä noppaa ja valitset niistä jonkun mukavan värin. Laitat sen päällimmäiseksi siihen rasiaan, sen sun ajatteleman värin. Ja sen jälkeen suljet rasian. Oot sä valmis? Olen valmis. Sä oot valmis, mainiota. Mä uskallan kääntyä. Se ei voit ole mitään kääntyä. Värejä näkyvissä. Joo, mainiota. Ei. Hienoa. Nyt sun täytyy ainoastaan olla vastaamatta yhtään mihinkään. Täytyy olla aivan hiljaa. Sä täytyy katsoa mua suoraan silmiin. Okei, valmiina. Älä sano mitään. Vihreä, keltainen, sininen, oranssi, pinkki, musta. Siis mä uskon, että monet ihmiset luulee, että tämä silmien räpäytys paljastaa. Ihminen räpäyttäisi justiinsa sen oman värinsä kohdalla. Se ei pidä paikkaansa. Sä teet pienen liikkeen silmillä sinisen kohdalla. Jos sun väri on sininen, sä voit näyttää sen vielä kaikille. Saat raikoit aplodit. Mä oon käsittämättä. Mut musta tuntuu, että sä saatat ajatella, että ehkä se jotenkin kurkkas sen. Silloin joku, jolla se kurkkas sen. Tehdään tämä vielä toiseen kertaan. Mä käännyn tänne. Ja nyt sun tehtävä on vahtia, että mä en kurki. Mä katson sua suoraan silmiin. Sä näet mun pienimmätkin silmän liikkeet. Tee sama juttu uudestaan. Valitset jonkun toisen värin, tai saman värin, ihan mitä sä itse haluat. Laitat sen päällimmäiseksi siihen rasiaan, ja sen jälkeen suljet rasiaan. Oot sä valmis? Sä oot valmis, mainiota. Yes. Nyt tehdään siten, että mä en edes käänny sinne suuntaan. Koska äsken sä saatat ajatella, että jotenkin mä näin sen jostakin. Tehdään tällä kertaa siten, että sun täytyy lähettää se ajatus mun takaraivoon. Okei. Tehdään se, kun mä lasken 3. Lähetä se alitajuisesti mun takaraivoon. Valmiina. 1, 2, 3. Ui, se tuli kovaa. Mut mun päässä välähti hetken, mun päässä välähti punainen väri. Jos se on punainen, näytä se kaikille. Ja sä saat vielä kerran raikuvat aplodit. Yes! Aivan siis. Miten tää on totta? Teillä on molemmilla tosi vahvat ajatukset, vahva mielikuvitus. Aivan käsittämätöntä. Mutta mä kiinnostuin jo pienenä taikatempuista, mutta toinen asia, mistä mä kiinnostuin pienenä, oli korttipelit. Ei ainoastaan korttitempuita, joita taikurit tykkää tehdä, vaan oikeasti korttipelit. Yksi mun lemppareista on tämä tässä näin. Mä en tiedä, ootteko te koskaan tutustunut tämmöiseen peliin, mutta on Uno. Sillä ei ole mitään väliä, jos te tiedät tämän sääntöjä, koska en tiedä minäkään. Sillä ei ole mitään väliä, koska mä oon keksinyt tähän omat säännöt. Tää on mun show. Mun versiossa käytetään ainoastaan puolikasta uunopakkoa. Täällä toisella puolella ei tehdä mitään, laitetaan se odottelemaan. Ja peitetään se vaikka vielä tämmöisellä silkkiliinalla. Laitetaan se tonne kokonaan piiloon. Saataisiko se pysymään? Noin. Ja tää alkaa tää mun korttipeli samalla tavalla kuin lähes jokainen korttitemppu maailmassa alkaa. Se alkaa sillä, että ota yksi kortti. Ja jos sä voisit tehdä siten, että jos vaikka kosketat jotakin korttia sieltä taustapuolelta. Koska laita sormi jonkun kortin päälle. Se. Okei, hienoa. Sä voit ottaa sen itsellesi. Just noin. Ja sillä ei ole mitään väliä, vaikka mä näen sen. Sillä ei ole mitään väliä. ei sulla ole mikään pakko näyttää. Sillä ei ole väliä, vaikka mä näen sen. Koska sä tuut tekemään sitä kortista uniikin. Sä tuut kirjoittamaan siihen korttiin sun nimikirjaimet. Jos sä voisit vaikka kirjoittaa, tuossa on niin tosta hyvää punasta, niin jos sä viittisit kirjoittaa sun nimikirjaimet vaikka tohon kohtaan. Mä entä sillä väliin. Voidaan vaikka vähän sekoitella näitä kortteja. Pidetään meidän mini-yleisö viihtyy. Pidetään niille tämä viihdyttymys yllä. Oot sä valmis? Olen. Mainiota. Mä voin ottaa sulta sen kynän takaisin. Kiitos. Ja nyt tehdään siten, että mä annan sulle kaikki kortit. Sä voit sekoittaa sen niiden korttien joukkoon. Sekoita se niin huolella, kun sä pystyt. Hyvä. Mainiota. Sano sitten, kun susta tuntuu, että ne on suurin piirtein sekaisin, niin me voidaan jatkaa. Mulla on tuntipalkka, joten ei mitään kiirettä tiedä.
Okei, tuntuisiko ne, että ne on sekaisin? No nyt. No, suurin piirtein. Okei. Suurin piirtein. Suurin piirtein. Olisiko sun mielestä nyt hyvä temppu, jos mä pystyisin löytämään sun valitseman kortin täältä pakasta? No se olisi aika hyvä, mutta siinä on tietysti se merkki, niin se helpottaa. Mutta entä, jos mä pystyisinkin löytämään sun kortin tuolta toisesta pakasta? Se olisi ehkä vähän ihmeellisempää. Se on mä en koskenutkaan niin, eiks niin? Mutta se vaatii pienen taikaliikkeen. Mitä te odotitte? Se oli toi. Se oli toi. Se oli se pieni taikaliike, jonka ansiosta täällä pakassa on pitänyt tapahtua jotakin. Mikä sun kortti oli siltä kuvapuolelta? Muistatko? Ai numero vai? Niin, mikä se oli? 8. 8. Minkä värin se oli? Vihreä. Vihreä 8. Siellä on yksi kortti, joka on vihreä 8. Ei oo totta. Yes. Mutta mä tietysti lupasin... Mä tietysti lupasin, että mä löydän sun kortin, eiks niin? Kyllä. Tämähän ei ole sun kortti, koska sun kortti on täällä pakassa. Eiks niin? No niin, jos ei siinä ole kirjaimia. Paitsi, jos se kortti, joka on noussut tuolta, siinä oiskin Birgitin nimikirjaimet. Yleisö on niin hämmentynyt, että ei osaa taputtaa tässä kohtaa, mutta tietysti haittaa mitään. Se oli pieni vihje. Joo, kiitos. Kiitos. Aivan mahtavaa. Mutta hei, tämä vaihe oli taikuutta. Tämä vaihe oli taikuutta. Sun kortti siirtyi yhdestä pakasta toiseen pakkaan. Mutta seuraava asia, mitä tuutte näkemään, tapahtuu oikeasti teidän silmienne alla tällä lavalla. Se on Jussi Vihreä 8, jossa on myös sun nimikirjaimet. Kiitos. Jes. Sä saat hei pitää sen vielä muistona. Kiitos. Sä voit tarkistaa, että siinä ei ole mitään ihmeellistä, siinä ei ole mitään salaluukkuja tai siimoja. Sä saat pitää sen itselläsi muistona. Aivan maailma. Kiitos. Ole hyvä. Jes. Mutta hei. Mä tiedän, että jos ihmisellä olisi supervoimia, jos te saisitte toivoa ihan mitä tahansa supervoimia, niin te ette ehkä toivoisi sitä, että te onnistutte löytämään uunokortin pakasta. Mutta se on mun suurin toive. Mä rakastan sellaista. Mutta mitä jos vaikka sun, pitää sanoa, niin minkälaisen supervoiman sä haluaisit? Mikä olisi tosi hienoa? Tää tuli vähän yllättäen, eikö niin? Mutta siis, no, pystyisin hiihtämään kovempaa. Hiihtämään kovempaa. Tämä on mielenkiintoinen toive. Tämä on mielenkiintoinen toive. Tämä on eka kerta, kun olen kuullut, että haluaisi hiihtää kovempaa. Se oli ajankohtainen. Kyllä, kyllä. Talvi. Mutta yleensä, kun tätä kysymystä kysyy, niin aika moni haluaisi osata lentää. Se on hyvin yleinen toive, niin? Koska sillähän pääsisi tosi nopeasti paikasta toiseen. Käy mullekin se. Se kävi sullekin. Joo, kävis. Sovitaan nyt sitten näin tällä kertaa. Mainiota. Mut mitä, jos osais lentää? Tänään te pääsitte kokemaan, miltä näyttää oikea painovoiman uhmaaminen. Taikuri katsoo pöytäänsä. Hän heiluttaa edessään pientä laatikkoa. Hän nostaa laatikosta esiin jotain. Hän sulkee laatikon. Hän ojentaa sen toiselle avustajalle.
Hän pyytää tätä avustajaa saapumaan pöydän äärelle. Hän ohjeistaa hänet pöydän toiselle puolelle. Hän ohjeistaa avustajaa ottamaan pöydän liinoista kiinni. Hän ottaa itse liinan toisesta päädyistä kiinni. Laatikko on liinan keskellä. Pöytä nousee ilmaan kuin taijasta. Taikuri nostaa liinaa. Pöytä nousee ylös ilmaan. Taikuri tanssittaa pöytää liinansa avulla. Taikuri nostaa rasiansa luukun ja nostaa valkoisen esineen ja antaa sen avustajalle. Hän ohjeistaa avustajan takaisin paikalle. Pöytä leijuu edelleen ilmassa. Taikuri sulkee rasian ja alkaa tanssittaa pöytää. Taikuri laskee pöydän takaisin lavalle. Hän on poistanut liinan pöydältä ja kumartaa. Hän poistuu lavalta. Kiitos. Vielä mini-yleisö, isot aplodit, hei, ihan mahtavalle Elmo Huovilalle. Vau, wow, ja kiitos avustajat kiitos. Myös. Kiitos. No niin, nyt kiitos. On vähän taikuuttakin jättää saatu sulle. Tänne matkaa mukaan. Edellä nähtiin tosiaan Elmo Huovila, ihan mahtava taikuri. Mutta hei, on mullakin pari temppua matkassa. Tämä on kuitenkin tämmöinen virtuaalitapahtuma, ja myös ruutujenkin toisella puolella kavereita on, niin mä haluaisin ehkä käyttää nyt minuutin puolitoista, ehkä kaksikin minuuttia siihen, että siellä kotona ja myös täällä studioyleisössäkin tänään, niin jos jokainen vaikka mun merkistä, niin heiluttaisi käsiä siihen ruutuun päin, ja täällä yleisö sitten vaikka tänne lavalle päin, niin katsotaan mitä ihmeellistä me ehkä täällä saadaan aikaa. Laitetaan ihan ensin tonne narun päähän tosta tommonen ihan pikkurikkinen solmu ja käännetään se tuohon. Ja nyt heilutellaan valkoisen narun solmua tuohon punaisen narun ympärille ja mä lasken kolmeen, niin jokainen siellä kotona ja myös täällä yleisössä saa heiluttaa vaikka vähän käsiä tänne naruihin päin. 1, 2, 3. Kun me napataan solmu tonne, puhalletaan teidän ja teidän ansiosta, me saadaan huomata jotain ihmeellistä, sillä solmu on hypännyt jostain kumman syystä meidän punaiseen naruun. Ja jotain muutakin on tapahtunut, sillä teillä oli niin mahtavat ja makeat puhallukset ja heilutukset kaikille, että kun me avataan tämä solmu, niin itse asiassa me voidaan huomata, että tämä solmu onkin muuttunut ihan yhdeksi pötköksi tämän koko punaisen narun kanssa. Joo. Näin on. Saatiin vähän osallistutettua porukkaa myös siellä. Mahtavaa, että olette pysyneet lähetyksessä myös tähän asti ja ollaan kivasti päästy kaikenlaista ohjelmaa katsomaan. Mutta seuraavana mennään taas sirkuksen pariin, sillä nyt me astutaan valojen maailmaan. Seuraava numero tulee siis vangitsemaan teidät kymmenillä eri kuvakokonaisuuksilla. Tässä tulee Sirkus Bravuri ja Fire of Fans. Olkaa hyvä. Lavalle kävelee 3 esiintyjää, ja jokaisella esiintyjällä on 2 eri LED-viuhkaa. Astuvat kolmiomuodostelmaan. LED-viuhkat vaihtelevat värejä. Tytöt nostavat ne päidensä yläpuolelle, samalla kun valot heräävät henkiin. Tytöt kääntelevät LED-viuhoja puoliympyrän tavalla ja alkavat itse pyöriä samalla kun LED-viuhkat vaihtelevat värejä.
Tyydöt yhdistelevät LED-viuhkoja samalla kun tekevät puoliympyröitä ja viuhkojen värit ovat muuttuneet liekehtiviksi. Tyydöt alkavat tehdä LED-viuhkoilla ympyröitä samalla kun LED-viuhka vaihtelee värejä villisti. Tyydöt tekevät puoliympyröitä LED-viuhkojen avulla, samalla kun LED-viuhkat vaihtelevat värejä villisti. Tyydöt alkavat tehdä LED-viuhkoilla kokonaisia ympyröitä, jotka näkyvät vain valolla. Tytöt itse pyörivät ja samalla pyörittävät itse LED-viuhkoja. Tyydöt alkavat tekemään yhdellä LED-viuhkalla kokonaisia ympyröitä. Tyydöt tekevät aaltoliikkeitä LED-viuhkojen avulla, jotka vaihtelevat värejä. Tyydöt tekevät aaltoliikkeitä LED-viuhkojen avulla, jotka vaihtelevat värejä. Tyydöt muodostavat jonon ja alkavat pyörittää LED-viuhkoja hieman eri tahdeissa. Tämä muodostaa hieman isomman kokonaisuuden. Jokainen tyttö pyörittää omia LED-viuhkojaan eri tahdissa. Samalla LED-viuhkat vaihtelevat villisti värejä. Tytöt tekevät täysiä ympyröitä eri tahdissa LED-viuhkojensa avulla. Tytöt jäävät muodostelmaan, kun LED-viuhkat vaihtavat viimeisen kerran värejä. Esitys on päättynyt. No, minä olen Maru Hyytiäinen. Nyt ollaan sirkuskoulu Bravuurilla Kuusankoskella. No, meidän sirkuskoulu on toiminut jo reilut 25 vuotta ja täällä lapset ja nuoret käy harrastamassa sirkusta. Meidän sellainen ylpeyden aihe on tietenkin tämä meidän esiintyjäryhmä, joka treenailee niin kuin päämäärätietoisesti ja hyvin ahkerasti. Tavallaan tarkoitus ei ole, että on paljon oppilaita, vaan on paljon sellaisia innokkaita ja motivoituneita lapsia ja nuoria, jotka haluaa tulla nimenomaan sirkuslajissa niin tosi hyväksi. Ne esitykset, mitä lavoilla nähdään, niin siinä takanahan on niin kuin oikeastaan aika monen vuoden työ, mutta sitten sen ihan yhden ohjelmanumeron kasaaminen, niin siinä menee yleensä vähintään se puoli vuotta. Eli aloitetaan siitä, että aletaan ideoimaan, että mitäs lajia me tehtäisiin ja ketä siinä esiintyisi, kuinka monta, onko se soolonumero vai onko siinä isompi ryhmä. No, sitten me aletaan miettiä, että mikä sen numeron teema ja ajatus ja sellainen sävy voisi olla. Ja sitten aletaan siitä pikkuhiljaa rakentaa sitä kokonaisuutta ja sen jälkeen tietenkin aletaan harjoittelemaan liikkeitä, suunnittelee ideoimaan, mitä siinä voisi tulla, mitä välineitä me voitaisiin käyttää siinä niin, että siitä tulisi mahdollisimman sellainen tavallaan omalaatuinen ja omaperäinen numero. Sitten sen jälkeen on pitkä treeni edessä, että saadaan kaikki niinku toimimaan ja hiottuu niinku ihan viimeisen päälle. Kyllä ne pyritään suunnittelemaan aina aivan niinku viimeistä sormen ojennusta ja leuan asentoa myöten.
riippuen aina ohjelmanumerosta tietenkin, mutta mikä sen tyyli on, onko se vähän rennompi vai onko se esimerkiksi niin kuin tämä trio-numero, jossa niin kuin kaikki pitäisi toteuttaa samanaikaisesti, yhdenaikaisesti ja musiikkiin. Sirkuskouluun voi hakea ihan kuka vaan ja meillähän on ryhmiä ihan vauvoista lähtien. Eli meillä käy paljon myös lapsi, vanhempi harrastajia. Ja toisilla se sirkus on jatkunut ihan sieltä, jopa vauvasta saakka on olleet mukana. Se on jäänyt sellaiseksi niin kuin omaksi lajiksi. Mutta tänne voi tietenkin hakea ihan minkä ikäisenä vaan. Meillä on myös aikuisten ryhmiä. Jos joskus on jäänyt hampaankoloon, että mä oon aina halunnut harjoitella kärrinpyörän, että se tehdään kunnolla ja oikein, niin se on mahdollista myös aikuisena vielä. Ja aina voi hakea mukaan. No seuraavana meillä on tällainen trio-ryhmäakrobatia-numero. Ja me ollaan haluttu saada siitä sellainen tosi dynaaminen ja vahva ja oikein tällainen niin kuin energinen numero. Ja siinä on 9 esiintyjää. Ja kaikilla on siinä tietenkin oma roolinsa. Ja luvassa on hyvin, mitähän mä nyt sanoisin, sellainen voimaannuttava numero ehkäpä. Kuvailisin näin sitten. Talvivalkeat 2021. Sirkuskoulu Bravuuri, taikuri Elmo Huovila, juontaja Aatu Itkonen. Kouvola. Kouvolan kulttuuritalot. Lavalla on 9 nuorta tyttöä. Heille jokaisella on siniset tanssiasut yllään, joissa on pidennetyt hihat. Tytöt aloittavat tanssiliikkeiden suorittamisen synkronoidusti. 9 joukon tanssiporukka tanssii 3 ryhmissä. Esiintyjä nostaa pienen tytön harteilleen, jonka jälkeen toinen vanhemmista esiintyjistä alkaa seistä käsillään. Hän siirtyy esiintyjän eteen, jotta pienempi esiintyjä voi asettaa hartiansa tämän jaloille ja nousta itse näin pää alaspäin seisomaan. Ryhmän pienimmät tulevat puolivoltilla alas. Lavan reunoilla ovat ryhmät heittävät pienemmän esiintyjän takaperin voltilla, kun taas lavan keskellä oleva porukka heittää pienemmän esiintyjän kierrevolteilla. Yksi vanhemmista esiintyjistä käy selälleen lavalle makaamaan ja nostaa jalkansa pystyyn. Näille jaloille käy toinen vanhempi esiintyjistä makaamaan selälleen. Tähän päälle nousee pienin esiintyjä. Hän nousee toisen esiintyjän käsien päälle selälleen makaamaan. Häntä pidetään pakaran kohdalta ylhäällä. Ryhmät aloittavat synkronoidun tanssin. Pienimmät esiintyjät pyörivät vanhempien esiintyjien ali, jotka hyppäävät pienempien esiintyjien yli. Pieniä esiintyjiä heitetään puolivoltein. Pienet esiintyjät nousevat isompien esiintyjien. Pienin esiintyjistä nousee käsillään seisovan jaloille. Pyörähdyksien ja koreografioitujen tanssien avulla siirrytään seuraaviin liikkeisiin. Siirrytään seuraaviin liikkeisiin. Yksi esiintyjistä jää selälleen makaamaan, vanhempi esiintyjä polkaisee hänestä vauhtia ja jää seisomaan maasta polkaisseen polville ja pieni nousee korkeammalla olevan hartioille seisomaan. Ja tekee ilmassa spagaatin. Believer,
Valmistaudutaan seuraavaan liikkeeseen, mikä on kolmoiskuperkeikka. Esiintyjä on käynyt selälleen makaamaan lavalle, jalat pystyssä. Tuonne vanhemmista esiintyjistä on ottanut pienimmästä esiintyjästä kiinni, kun tämä ja hänet nostetaan ilmaan. Pienin esiintyjä nousee ilmassa olevan jaloille mahalleen makaamaan. Pienimmät esiintyjät heitetään takaperin voltilla selälleen ja pyörätään vielä yksi voltti, jolloin he siirtyvät yleisön eteen ja kumartavat. Koko ryhmä kumartaa. Esiintyjät poistuvat lavalta, merkiten sitä, että esitys on päättynyt. Siinä nähtiin aivan upea Circus Bravuri ja Ocean Eyes, eli kolme pyraviidit. Wow to wow. Nyt on nähty kaikenlaista makeata ohjelmaa täällä tänään. Kiitos kaikille, kun olitte matkassa mukana seuraamassa tätä lähetystä. Se alkaa meidän pikkuhiljaa aika olla lopetella. Mutta kiitos yleisesti meidän esiintyjille. Mahtavat Taikuri Elmo Huovila ja Circus Bravurin peräti neljä upeaa esitystä. Kiitokset yhteyskumppaneille ja ennen kaikkea teille siellä ruutujen toisella puolella. Mä toivottelen mukavaa talvipäivän jatkoa kaikille. Ja ennen kaikkea lasten kulttuuriviikkoja ja talvivalkeat tapahtumasarja. Meidän mennä sanatkin sakasit tähän loppujontoon, mutta hei, mukavaa jatkoa kaikille, kivaa talvea. Moi moi, kiitos, että olitte matkassa. Moi.